Ai, taas on ihana päivä. Ai, että on ihana nukkua. On ihana, no ei ole nyt päivä, ihana yö. Täällä mä oon. Huomenta karkeet! Mitä? Nyt on yö. Meillä on bileet, me mennään ostaa lasagne, tuu. Lasagne! Missä myyjä? No mulla on jo inventorissa, mennään vaan. Mennään vaan. Oot sä nähnyt Edgari? En mä oo nähnyt. Mä sanoin, että se me lähti jonnekin. Se lähti jonnekin, okei. Meidän pitää... Mitä me tehdään? Siellähän se Eskaro on. Kato täällähän tää on. Moro! Haluatko te hunajaa? Joo, anna. Hunajaa, joo, anna vaan. Hunajapulloja vai normihunajaa? Anna pullo. Joo. Tosta saat raketteja. Se on hyvä. Tää on raketteja. Anna hunajapullo, kiitos. Anna yksi. Siinä on, mä aina splittasin, siinä on 8. Joo, hyvä. Kiitos. Kiitos, Edgar. Onko sä lisää? Tosta vielä. Kuuleeko sä juot? Hei, kuka tuolla on? Joo. Kuka tuolla? Allu paljon. Päivää. Te tuutte mun mukaan ja te tuutte mulle oriksi rakentaa. Mitä sä selität? Mitä sä selität? Kyllä te nyt vaan tuutte. Mä menen karkuun! Hyökkäykseen! Tappakaa se! Mä menen karkuun! Hei hei! Et sä jätä meitä tänne! Ai mitä toinen lähti? Voi ei. Vitsi Ai, mä poppasin. Voi ei. Nyt ne joutuu vangiksi. Ai. Tästä. Nyt ne joutuu vangiksi. Okay. Mä nousun. Tuoksi. Ei! Ai. Älä kuole! Ai. Ei mene karkuun! Ai. Mitä? Mä lähden mukaan. Okei, säkin tuut sit mukaan. Entä sen? No, sit mä tapaan sitä. Niin me mennään. Ai, kato, tääkin Mistä tuli. ole endportal? Ne näin. Mette eka. Päivää Pari on pallu. Mikä tää Päivää, mulla on paikka pari asiakasta täällä. Tulkaa. Niin menkää sinne. Tulkaa. Tänne näin. Ne on tyrmäs. Oi Mitä me niille tehdään? Mä tiedän. Miten me paetaan täältä? En mä Ja mihin se Grendelkin hävis? Mene sinä. Allu hakee lisää tyyppejä, minä vahin näitä. Sitten Ja Lee. jos mä pääsen täältä pois. Mene tuolta ovesta. Vitsi kun mulla on raketteja, ei voi mennä. Onks sulla? No niin, nyt Hetkinen, mä sain skippe, mut siis... Enderpearli. Miten mä pääsen täältä Ota pois? Enderpearli. Sitten tee näin. Jes, mä oon ulkona! Starttua! Ei! Mä voin lyödä kovaa, kun tää Pallu! Joo, Pallu, loppuun! Pallu! Mä hoidan tän kopiaakin. Joo, mä hoidan Edgarin. Oma viikkoon! Mä olen Imperiumissa.
Tuu takas. Mä Imperiumissa. Ei mä osu tänne. Sarttula! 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 On Kreida. Mä vaan esitän, että mä oon Oikeesti? Imperiumissa. Joo. Allu ei saa ikinä tietää. Joo. Onks sun maitoa? Oota. Joka tehdään tolle Edgarille. Edgar, tuppa tänne. Ei. Hakka se. Sä et se uudestaan. Onko sulla lisää maitoa? Joo. Hei oota, kato, mä keksin. Tuu tästä vedestä. Tänne Ota. siellä. Yes! Se on rikottu. Yes! Yes! Sarkkula me päästiin pois. Yes sir. Mitä me tehdään tuon yhdenkaan? Tuleeko Meidän teidän kyllä pakko kostaa Imperiumille tää. On pakko. Oota. Grendel, tuu tänne. Me kostaa Imperiumille. Me kaivetaan Joo. tänne tähän kuoppa. Sitten tuu Joo. tähän munkaan. Sitten, nyt. Hyvä. Sitten tuu. Siis sä menit. Mä oon täällä. Eikö vaan saanut? Mä oon Grendel kuullut, että tuolla on joku tollanen paikka, josta saa paljon. Niillä on sellainen varasto siellä, mennä ryöstää. Joo, mennään vaan. Saadaan tosi paljon kamaa. Sitten meistä tulee kuuluisia ja me tapetaan Imperiumia. Sitten me ollaan iloisia. Jee, mennään kostamaan. Mennään kostamaan. Pakko kostaa niillä. Kato, tässä on Niin tää. on. Mennään. Nyt mennään. Ollaan stick. Tässä ei oo, mä en tiedä mitä. Ei varo, tuolla on allupallo vartijamassa. Joo, mennään. Väntä. Missä sä oot? Hei, Täällä. Hei, mitä ottaa armorit pois? Ainakin joota. Ei mulle mahu kaikki pois. Ei ne näe, jos me vaan mennään. Sitä noin pois. Oota. No niin, mulla on armorit pois. Jos sä jäät kiinni, mä en jää kiinni. Okei. Mä tipuin voidiin. En mä tippunut. Se tyyppi on. Menin tänne ylös pillarin päälle. Tänne yhden seinän. Ei tuo Topiaatti tuolla sisällä. Okei. Ja tätä... Katso missä se on se. Mäkin otan armorit pois. Joo. Mä sain mining fatin potion. Okei se. Muista, että ota milkkuutta. Ei mun loppu invisi. Oot sä täällä ylhäällä munkaan? Mä oon tässä. Missä sä oot? Mä katoin Endermania silmä. Sitä ei toimi. Ota. Noin. Mites Mykka vaan täällä? No ehkä mä kuulin vaan omiin. Se on- Äkkiä. Tähän ihan viereen. Mä heitän se tuon ylös. Op. Yes. Sain 8 minuuttia. Okei, mulla olisi vielä yksi pottu. Joo, ei vielä. Oota. Ja ei toi Enderman on vihainen mulle. Tapa se. Pakko laittaa armorit päälle. Niin se meni. Ei tuolla allupallo. Ei! Totemi. Toivottavasti ne ei kuule, Missä se on se Ender? Tässä. Näet sä? Tässä. Sulla No, on tässä kilpi se, eikö sun kilpi näkyy? Oota. Nyt mä en. Täällä on puhdas. Missä se Enderman? Tapoiks mä sen? Tälleen saakin puhdas. Se meni pois. Missä sä oot? Mä tipuin vähän. Joo. Ei se kuule. Missä sä oot? Mä katoin taas Endermania silmiin. Tuu alas.
Mä tuun sisälle tällä hetkellä. Missä oot? Allupallu. Mä oon täällä sisällä. Ne tuli ulos äsken. Nyt sitten molemmat tuolla. Ootko 5? Täällä on joku ovi. Mä pidän windcharkia kädessä. Näet sä? Mä teen tälleen, ota. Ette luule, että ota. Mä ajattelin, että tuolla on meteliä. Se tuli... Ota Alluun tuolla huoneessa. Missä sä Joo. oot? Oots tässä? Mä tässä. Mä tässä. Älä lyö. Joo. Me tultiin tappeleen. Me tultiin tappeleen. Mitä? Tuo. Joo maitoa, niin sun mainikotiko lähtee pois. Mä nyt pelastaa Edgari. Tapaa se sitä. Tule, Ei. Edgar. Sain toisen Tapa potin. se. Niin, nyt tapetaan se. Mä juon maitoa, ei. Ei. Mä sain sitäkin notchia tuolta. Joo, hyvä. Ei mä saa mainikotin tuolta. Tappakaa se. Ei. Yes. Mikä? Täällä on oksei. Mihin se lähti? Tuli Enderman. Ai sori. Ei se Oi. mosettaa. Todellakaan. Erikin. Me Ei tapetaan se sut. lähde minnekään. Me lähdetään luuttaa tätä. Mihin se lähti? Ei, sillä oli Ender Pearl Stasis Chamber. Joo, täällä on stackkei kaikkea. Okei. Täältä tulee vähän notcheja. Paljon täällä on potioneja, Eli potioneja, mutta täällä on ihan hirveet. miekkoja, Ender chestejä, Learleja. Ota tehdä tälleen. Kaikki tulee tähän. Heitetään tällainen. Kuka ei tunnista meitä. Okei. Tai jos tänne tulee Imperion vartijoita, niin sit on paha. Mihinkäin ne muut Imperium pelaajat lähtee? Kato, täällähän te ootte. Kiitos Joo, ja luutaan. me ollaan täällä. Elää tapaa sitä Imperiumia se. Sori. Me mennään takas töihin. Tulkaa. Mä menen Overworldiin vähän töihin. Ja nää Endermanit on minulle vihaisia. Lisää ihmisiä. Piip. Säätyt siinä. Ja tulkaa, mulla on reitti vapaana täällä. Joo, mä laitan tänne jumiin, se ei pääse. Ja nyt tulkaa. Overworldissa. Joo, mä oon tulos. Ei. Mistä? Ei, ne pääsee pois. Jes, me päästiin Allupallolta karkuun. Ja se Yes. tulee meidän kylään, se on paha. Sillä on spawni eri paikassa. Kato mitä mä ryöstin sieltä. Kato. Tässä 20, mä otin 20. Okei. Mulla on 6 stackia notcheja. Mulla on 43 ja stäkki. No tossa on 1 stacki sulla.
Topioitte tässä Joo. keinosta. Pitäisikö meidän mennä joskus tonne, noin. Tulkaa tänne, mulla on semmonen, kun oli tämmönen tapahtuma täällä. Pitäisikö meidän mennä takaisin sinne? Ei täällä on stäkki, no. Täällä on Katoi. paljon- Ota sekin toi. Ota täältä yhden ikävärin. Oho, siltä meni vähän asia. Juokaa se! Me ollaan Ultimate. Tää nimi on Grendalin taikajuoma. Kuka ei voi enää tappaa meitä. Ei masella, ei millään. Paljon tää kestää? Tää kestää ootapa. Tää kestää 17-16 minuuttia. Jos Allupallo tulee meidän kylään, me tapetaan sen, se ei voi tappaa meitä. Mitä me tehdään nyt? Mitä me tehdään, Sarttula? Missä sä oot? Mä oon tässä näin. Ja tuu tänne. Sarttula! Mä oon tässä takana. Okei. Lähdetäänkö etsiä jotain paikkaa tän lähellä? Pitäisikö? Kun meillä on kumminkin me ollaan näin nopeita nyt. Niin. Kuunnelkaa, kattokaa. Mä menen Elytroil. Mä menen ilmaa. Kattokaa. Mä tuun maahan ihan täyttä. Mä en kuole siihen. Koska meillä on kuolemattomia. Koska mä en mennä tutkimaan jotain. Haloo. Mennään tutkimaan. Tuu tänne. Tää. Mitä täällä? Wow. Eikö? No ei se kyllä siltä näytäkään. No mennään takaisin. Näytä se tie. Okei. Okei, no Netherissä ei ollut mitään. Mä en muuten käynyt koskaan täällä oikein. Se on kyllä. Mä vaan menen Elytrolla. Täällä on kirja. Tuu vaan Elytrolle sulle. Joskus illuseet voivat olla myös totta. Tää ei oo illuusea. Taas joku random kirja, jota Lasagni eikä ole kirjoittanut. Hehe. Palkinto on hyvä, mutta se pitää eka löytää. Halb 46. Aha. Missä se on? Mitä? Mikä tää on? Mikä tää? Palakakkua. Ketä? Tykkäätkö tästä mökistä? Jos et, niin get out. Mut joo, eipä mitään ihmeellistä, sillä seuraava koordinaatti ratkaisu tarvitsen vai kynän ja paperin. Ainakin jos olet Perlord.
Ei niin vaikea. Käytä vaikka ChatGPT, jos et osaa. You little dumb piece of poloninen se kastike. B on 0, B on 1, C2, D3, E4 ja niin eteenpäin. No, niin mulla oli tää kirja. 1, 4, 2. Tää helle. E oli 4 ja A oli 0. 1, 4, 0. Ai tuolla päin. Okei, no mennään sinne päin. Mä seuraan sua. Okei, mitä tää? Okei, musta tuntuu, että me ollaan oikeassa paikassa. Musta tuntuu, että me ollaan oikeassa paikassa. Mitä nää pyramidit on? Mitä ihmettä? Mitähän täällä on? Tänäpä missä se on? Puilta. Näypä. Kaiva punainen kuutio. Okei, mitä täällä on? Tuolas. Hymynaama. What? Mitä tän on tehnyt? Tuolla on salainen huone. Ai täällä. Älä ai, okei, ai. Ai. Okei, mä luovutan. Ai mitä? Okei, mä annan. Ei sinne. Okei, mä laitan. Tänne mulla ei nyt oo mitään. Joo, mulla ei oo enää mitään. Ei oo oikeesti. Mihin sä haluut? Mikä tää on? Okei, mä menen tänne. Onks tää niinku vankila? Laita se ovi kiinni. Okei. Täällä. Hei, mitä? Täällä on bundle. Tää pitää salassa. Tää esittää muuten vaan palaa. Tänne vähän kalaa. Miksi täällä oli bundle?
Pitää lähteä äkkiä, se tulee kohta. Karkuun. Yes. Ei se voi olla. Yes, mä pääsin karkuun. Henkilöitä tekee tuolle paikalle jotain pahoja asioita. Venämä, se lähti tuolla. No. Siis tää on Lasangan valtaista. Okei, mitä ihmettä? Tuo räjähti. Oh no. Ei mä pääse pois täältä. Mä sain kirja. Räjähti. Luulitko, että täältä löytyy aarteita? Ahaa. Pitit väärästä paikasta pois. Get out. Oisko toisella puolella aarteita? Tää oli joku källi. No eiköhän mä lähde takasta. Mä lähden takasta. No niin, nyt mä oon kohta. Joo, täällähän se on. Jaha, sinä! Ei hitto, miten sä löysit tänne? Anteeksi. Et sä aio enää yrittää tappaa. Okei, sä saat anteeksi. Okei, mun pitää mennä tekemään asioita.